tässä demonstraatiossa laitetaan sitten kuvaan layout ja sitä kautta tehdään tulostaminen. Ja tämä kuva on onneksi aloitettu semmoisella templateillä, RAK7DBT, että siinä on tullut valmiiksi aika hyvä layout-pohja, niin se vähentää sitä työn määrää ihan huomattavasti. Modeltilaan on tänne nyt sitten piirretty pohjaa, pystyleikkausta, detaljia ja sun muuta, useammanlaista sisältöä ja aina sitten piirretty semmoiseen kulmaan, mikä on helpointa, kuten tuo pystyleikkaus on sijoitettu suhteessa pohjaan noin päin, että pohjasta saadaan suoraan sitten apulinjojen avulla mitat täsmäämään. No niin, kuvassa voi olla erinäisiä vikoja, mutta ei välitetä siitä. Nyt mä lähden tästä tekemään sitten layouttia. Ja menen tänne tuloste ykköseen, mikä on siis tullut sen templatein mukana. Näin. Ja siellä on nyt sitten valmiiksi jotain asetuksia, jotka jossain harvinaisessa tapauksessa voi suoraakin käydä, mutta nytkin tässä niin ei varmaan ihan suoraan voida sitten näillä asetuksilla lähteä tekemään. Tässä kohtaa mun kannattaisi täydentää nimiö, eli tuplaklikkaan nimiötä ja täydennän tänne nämä kaikki sitten tiedot, mitä näihin pitäisi laittaa. Nyt mä en täydennä enempää kuin tämän yhden, mutta tässä kohtaa tämä kannattaa jo täydentää ennen kuin tekee tästä kopioita. Nimittäin me tarvitaan tästä niin monta kopioa kuin montako piirustusta me aiotaan tulostaa. Ja nyt tuolla modeltilassa näytti, että se oli 3 tulostetta ainakin tulossa, niin hiiren kakkosella tästä sitten Move or Copy, Create Copy, OK. Nyt meillä on tehty tästä 1 kopio. Sitten vielä uudestaan Move or Copy, Create Copy ja OK. Nyt on tehty 2 kopioa, eli saatiin riittävästi sitten näitä tulostekopioita. Ja näihin haetaan sitten erityyppiset sisällöt. Voidaan tuplaklikata tänne viewportin sisälle. Ja nyt esimerkiksi tähän pyöräytän tuolla nuolella ja zoomaan pystyleikkauksen. Zoomauksen jäljiltä se on satunnaisessa mittakaavassa. Säädän mittakaavan 1:50. Näin. Ja jotta sitten tämä mittakaava ei vahingossa muutu, niin lukko päälle näin. Nyt se ei pääse muuttumaan. Sen jälkeen tuplaklikkaan pois täältä viewportista ja klikkaan tätä viewport-objektia. Sen jälkeen kun ollaan tässä niin sanotussa paperitilassa, näkyy tuommoinen merkki tuossa. Klikkaan tätä viewporttia. Tuon nämä kahvat tähän sen verran lähelle, mitä pystytään tuomaan, jolloin sitten nähdään paljon tämä leikkaus vie tilaa. Move-käskyllä voidaan siirtää tämä viewport sitten johonkin sopivaan kohtaan, tässä tapauksessa tuohon. Ja nyt mä huomaan, että mullahan on aivan liian iso piirustuslehti, niin klikkaan tätä ja pienennän tuosta kahvasta korkeutta noin. Ja oikeastaan näitä molempia voisi klikata ja tuo kahva voisi tulla sitten tuohon kohtaan noin ja Esk-näppäimellä valinta pois. Ja tässä nyt sitten oikeastaan sitten aika lailla hyvin tämä rupeaa olemaankin tehtynä. Tuossa voisi vielä laittaa piirustuksen sisältöön, että leikkaus A-A. Ja nämä muut tiedot tietenkin oli nyt jäänyt täyttämättä. Sitten voidaan mennä tähän tulosta 1 ja tuplaklikkaan ja nimeän sen, että sekin on leikkaus A-A. Eli tämä layoutin nimi sitten kertoo tästä sisällöstä. Hyppään toiselle sivulle, niin tämä on nyt se alkuperäinen, mitä ei vielä ollut muutettu. Tuplaklikkaan vaikka ja teen tästä Dead-nimisen. Tuplaklikkaan tänne viewportin sisälle. Zoomailen sieltä detaljit tuohon kohilleen. Sitten säädän, tässä varmaan pitäisi olla 1:10 mittakaava noin. Ja vielä vähän zoomailen, kun se ei meinaa mahtua siihen. Nyt se just mahtuu.
tarkistetaan vielä 1:10 on päällä ja sitten lukko päälle. Noin, ja tämä veikin paljon tilaa, kun tässä oli tämmöinen mittakaava. Tuplaklikkaan tänne ulos täältä viewportista ja sitten taas vähän kavennan tätä viewporttia tästä sitten näin. Ja tässäkin tapauksessa niin voitiin pikkusen kaventaa paperiarkkia näin kahvamuokkauksella ja eeskyn. Nyt kun mulla on tämmöinen paperiarkki, että se koostuu 4 pystyaanelosesta rinnakkain, niin mun kannattaa vielä pistää tämmöinen lisätaite näkyy. Ja tämä lisätaite on sen takia tarpeellinen, että kun tänne tulee mappikiinnitys, niin tämä eka sivu tulee ylöspäin, toi taittuu alaspäin, sitten tämä pieni osa ylöspäin, tuo alaspäin ja nimiö pitää jäädä ylöspäin. Eli silloin näitä pitää olla niin kuin pariton lukumäärä 1, 2, 3, 4, 5. Niin silloin nimiö jää ylöspäin, muuten nimiö tulisi ylös alasin ja se on tietysti huono asia. Vielä klikkaan tuonne ja säädän viewportin. Noin. Ja Move-työkalulla vielä tuohon. Ja sitten klikkaan näitä nimiöitä ja paperilehtiä ja tuo kahva saisi olla tuossa. Tähän pitää aina jäädä tyhjä tila tähän nimiön päälle. Nyt jos tässä oli sitten se savupiippukaavio vielä, niin mä voin tehdä tästä vaikka kopionkin tämmöisestä viewportista. Tuohon ja tuplaklikkaan sinne kopion sisälle ja zoomaan siihen ton savupiipun ja laitan, että tää piti olla 1:20 ja tuplaklikkaan tänne ulkopuolelle ja pienennän tän viewportin sitten tuommoiseksi ja sitten vielä move-käskyllä liikautan tän semmoiseen kohtaan, mihinkä se sitten saisi jäädä, niin saatiin toi savupiippu sinne mukaan. No niin, nyt mä oon saanut sitten tonne vielä tuplaklikkaus ja pohja. Saanut tehtyä tähän tämmöiset tulostuslayoutit. Ja joskus sattuu käymään niin, että sitten viivalajit näkyy väärin, eli output preview. Ops, painoin väärää nappia. No niin. Nyt se rupesi tekemään batch plot. Pitikin osua väärään nappiin. Keskeytetään. Preview piti painaa noin. Ja joskus täällä näkyy sit viivalajit väärin. Jos niin sattuu käymään, niin silloin pitäisi käydä tarkistamaan täältä viivalajityökalu Other ja sitten Show Details. Niin toi ruksi vaikuttaa tosi paljon, miten viivalajit näkyy, niin sitä kannattaa joskus tsekkailla. Samaten toi, nämä tässä vaikuttaa, toi, varsinkin tuo Global Scale Factor vaikuttaa kerralla kaikkien viivalajien skaalaukseen, ja tämä vaikuttaa niin tässä kyseisessä layoutissa viivalajien skaalaukseen, niin tälleen ehkä kannattaisi olla. Elikkä semmoinen.